Tervetuloa J.1-videoihin, ja tänään tämä sanoi tervetuloa. Tässä on sitten tervetuloa. Tässä on tervetuloa J.1-videoihin, ja tänään pelataan Vaxanadua osa 12. Ja jatkuu tästä täysin samasta kohtaa, en ole todellakaan tehnyt mitään. Mutta, jee. Olisi ottanut koodi äsken ylös, mutta napataan se koodi nyt. Tämä on sitten osa 11 koodi. Noin, kyllähän mä tosta sen sitten saa kaapattua video, jos tapahtuu jotain pelikaatua tai tälleen, niin pitää olla varautunut tällaisiin. Do you want to treatment? No, tää on niin kallista. On varmaan hyvää bisnestäkin. Eikä kukaan ikinä hoidossa, kukaan ei satuta itteensä, mutta sitten yksi matkailija tulee tänne, niin tämä tyyppi heittää tälle miljoonan laskut. Itse miljoona olisikin muuta aika paha tosta. Loppus muuten käyttöön. Mitäs täällä oli? Tämä oli tämmönen pikku arkeenpaikka. Näin kauppa. Tarviiks mä jotain? No voisin mä aika monta pottua ostaa. Ai se toisi. Tässä ne rahat sitten menee. No niin, tässä jaksossa otetaan vähän noita potioneja. Ja noin sitten mennään tonne tutkii vähän niin sanottua sumun metsän B-aluetta. Mä kutsun sitä B-alueeksi. Periaatteessa se olisi C, koska se yksi kyllä rajoittaa se. No miksi se on B, noin kaksi muuta on tollaista. Okei, se eka on A, mikä on, no te ymmärrätte varmaan, näiden kahden kylän välissä tän ja tätä edeltävän, niin se on B, ja tää on C, ja sitten se ihan eka on A. Sumumettä. Eli ollaan sumumettä CC. Nääkin mustekalatkin kuolee nyt tosi nopeasti. Kattokaa nyt. Mä katsoin, että onko muuten vaikea vihollisen luoda tähän peliin. Tämmönkin sille ei vaikea, mutta ottaa osua vähän kivasti. Mä muuten menisin silloin yhdessä jaksossa mennä tuosta oikealle, että en sitä kyllä pääse minnekään, että ties sitten. Mutta äsken viimeksi me mentiin niinku koko ajan suoraan, muistaakseni. Tää on niinku ainakin alataso, koska tästä ei pääse alaspäin tiputtautumaan. Tai niin, mä muistelin, että me mentiin suoraan, mutta tässä on selkeästi seinä. Ihan kiva juttu, koska sen räjäytetään aluetta. Onks täällä jotain? Ei. Niin, tää onkin hyvä taktiikka. On paha, kun ei saa osuma. Mikä ihmeen kolmoisparvi vihollinen toiminto? Niin noin, silmätkin otti niin paljon osumaa sinne. Pitäis uudelleen tuo ruutu. Tällä kertaa ollaan vähän varauduttu. No ollaan muuten tosi hyvin, kun on päässyt pikkailta pois. Meni tää paremmin. Saattaa jopa tulla vähän voittoa. Vähän ehkä jätin plussa. Tosta tippuu. Joo. Tää näyttää niin hirveeltä teille. Mä oon tosi pahoillani, että tää näyttää tuolta. Se hyvä kaappari olisi sitten vähän liikaa vaadittu vai? Ei, tätä on kyllä hyvä peli. Mä tykkään niin paljon. Oikein hyviä viholliset tiputtaa leipää. Eli täällä oli tää Mageskuildi. Mennään sit ylös. Mennään nyt ylös. Tai minä aloitetaan oikealta kuitenkin tutkimaan niin kaukaa kuin voidaan. Nimittäin ihan varmaan oliks täällä vielä jotain. Tästäkään ei pääse alaspäin näin, että tiputtautumaan. Ja tää oli tää meikäs kuilti. Onks täällä jotain muuta? Nyt tuolla ylhäällä vois olla, mutta mennään sinne vinkkuut siellä joskus katsomaan ja sit todetaan, että siellä ei olekaan mitään. Oliks tää kauppa? Joo.
Niitä oli tää tota makeskuulti. En tiedä, miksi mä kutsun sitä makeskuultiks. Hän sanokseen mukaista, niin mä tiedän, se on nyt tuo paikan lempinimi makeskuulti. Eli mennään tän jälkeisestä ruudusta ylös tai... tästä ruudusta ylös. Mennään vaikka oikealta aika. Mä en sit tiedä paljonko mun silmät tekee damagea. Ne on niin helppo tappaa, ettei se ei oo kovin vaikeita vihollisia. Täällä on aika paljon vihollisia, mitkä tiputtaa ruokaa. Aha, siinä oli oikeesti vähän haastettakin luotu silleen, että tuolla hidasta. Onko peli ihan tosissaan? Se oli ihan hyvä, hyvin onnistunut vihollinen tappo, mut melkein. Vaikka se kyllä johtui vaan siitä, että mä failasin sen kanssa. Tuli omituus. Aa, nyt mä tiedän minne noitikkaat menee. No mennäänkö tuohon dumppuun vaikka tässä välissä? Mikä ettei? Toivottavasti siellä on niitä rumputyyppejä. King! Myydäänkö siellä edes King-avaimia? Pahus mä en ostanut sellaista. En mä sittenkään mennäkään tähän. Kato pystyis tossa tiputtautumaan. Tutkitaan sitten vielä tää puoli. Joo. Ai, kauheastiko toi ottaa osumaa? Se niinku kuolluttaa tosta. Mä olin varma silleen, no jää ihan sama, hoidetaan tätä tällä Deathilla. Jos Loitsun nimikin on Death, niin luulisin, että se tappais. Ei mut sen sijaan se päättää olla tappamatta. Ai tupla isku. Ja sitten enää. Noin. Huh, mäkin muuten tiputti mut. Toni Outstock Knockback, se niinku imas mut itteensä. No sen tarvii vaihtaa aina suuntaa. Niin tossa on yksi tunkku, mihin mennään. No niin hämäällä, kun tää tausta on täynnä tätä sumua, vaikka teille se näyttää ihan vihreältä, vaikka mulla olisi tämmöstä harmaalta ja... erittäin tumma ja pimeä tää maailma etelässä, kun meillä valosa. Valosa maailma. Ei rumpua! Ärsyttävä viollinen. Eis! Myydäks tää semmosiakin avaimia? Jee. Yeah. Täällä ei edes myydä mitään. If you go strike ahead, you will get to the Tower of Mist. You defeat the grateful lives in the tower and get the meteorite come back here. Okei, selvä. Mitäs yrittäisikö se ehkä suomen takkin laita, mutta... hetkonen, olisi ihan kiva, kun joku kertois, mikä on se Tower of Mist. Helpottaisi tätä peliä niinku ihan vähän. Niin, tekee se itteensäkin damagea samalla kun painaa tätä rumpua. Joo, mä taidan mennä yläkautta. Noinkin tikkaat niinku vaan vie tohon blokkiin, että en halua mennä niinku tikkaita pitkin. Huhu, Red Potion. Tai sitten Poisonia. Mietti Red Potionilta, hei. Tässä on vähän suurempi. Pahuksen meni suurempiasti. Hei, Toast, a poison. Haluaisin sitä Red Potuksi. Mä en lähde tonne oikealle, mä lähtin jo sen ruutu, joten mennään suoraan tänne päin.
Eli Aissia ja Kingia. Tarvitaanko tällä kuuavainta mihinkään? Suotta on nostanut niitä. Mä ajattelin, että ei me enää Jackia ainakaan tulla tarvimaan, kun se taitaa vanhentaa tässä pelissä nyt kokonaan, mutta... Sitten ei Guuta! Miksi? Toivottavasti täällä on joku paikka, mihin pääsee Guullakin. Nyt tulee You need the Jack game. Miksi tää paikka... Siis kuinka suuri tää on? Kattokaa tän kokoa. Mä en oo niinku vieläkään lopussa. Mikä toi on? Tähän jotain Robocopilta. Robocop, jos tää perustuukin niinku tulevaisuuteen. En tiedä mitä maailmalla on tapahtunut, siitä tullut tällainen paikka, mutta... Tää on varmaan halpaa asuinaluetta. Muuta sinäkin sumun keskelle. Halpaa. Tuo tiputtaa kyllä tosi paljon ruokaa. Mä kyllä menetän sit minkään samaan verran sun on tehnyt, mutta... Tästä näin päin. Varotaan, ettei Robocop tuu kimppuun. Tostakin pääsee niin varmaan ylös. Joka ihan Robocop päätti tehdä itsemurha. Niin me kutsutaan Robocopiksi tästä lähtien. Vähän se ei ollut kovin kestävä Robocop. Onneksi sillä olisi taas se, että mitä sillä on siinä leppassa. Niin tästä puuttuisi tämmöisellä, rupes mua ampumaan. Kaikki muut väliä jollain kumimiekoilla ja yksit tulee silleen puhumaan. Itse mähän kuolisin ekalla. En mikään rintapanssi ole sitä suojaa. There is the mark of king. Okei, sekin oli huono paikka. Okei, mennään sinne keyholelle sitten kerran, joka ikinen ovi haluaa täällä kingiä tai aseja. Mä myyn noin mun kuut pois sitten, jos mitä kerran käytetään. Jos minua ei kaivata, niin menen. Mikä tää paikka? Onks mä oon täällä? Ai niin, kun mähän nousin näitä, ne on toisia tikkaita. Nyt täällä on vielä yhdet tikkaat, mistä mä en oo mennyt. Mä kyllä tästä käytän mennyt ylös. Ja mennään tästä eka. Hyvä on kiva, kun tuo kuoliskin joskus. Mikä tuo leijuu niinku tääkin tyyppi ilmassa? Vielä liioitellusti. En haluais ohjata tuota tyyppiä. Mä oon käyttänyt niin paljon Red Potia, että en mulla oo tänään varaa edes niinku mennä menekään. Eli menikö mä viimeksi minne? Mä menin tästä suoraan ylös. Mä en tästä kyllä muualle pääse kuin tästä ylös. Joo, ihan sama nyt poistaa. Mä en oo täällä jäämässä. Voi nähdä enää täällä näin, moikka. Mä menen hakee sen uuden rankin ja häivyn, kiitos. 3000, 30 tonnin missä seuraavaan kerrankin, mut jos en. Nyt rupes siihen varmaan. Oliko se videota on mennyt? No, kyllä me ruvetaan. Selkeästi mennään sittenkin vähän pidemmän kautta tää. Jäämäsin sen tää jotain, että en oo ihan köyhä. Onneks tää ei rahaa. Tää ei oo niinku meidän kirkot. Kerjäämässä rahaa aina. Jump down, make sure to life, cook to eat. Yeah, rank chance. Knap, jump. Ihan sama, tollanen rankki. Ai mulla on vielä eliksiiritkin. Ai, että näyttää hyvältä. Toivois osata antaa mun täydet helatkin, sekin kelpas, mutta joo. Antais mennä, mennäis tänne näin. Do you want to drown? Et en. En oo maksamas mitään. Ai sä varastat multa rahaakin nyt. Kuinka sä kehtaat? Don't breathe too hard. Ei, että tuon aamu. Okei, eli mihinkäs me jäädään? Missä se pauksen avainkauppa nyt on? Mennään vähän tiennataan tässä pelissä nyt jotain. Hello, I sell games, what do you like? Home there to be, what do you like?
myyt vaan kuuta, mutta et yhtään sitä aata. Kamaa, mitkä hinnat. Kattokaa nyt ne totviksi. Viewershopping. Otat sä myös niitä vastaan. Like. Content to shell. Come here to shell. Fit on a vault to shell. Eli mä voin myydä avain K. Katoin niinku, että joo, mitähän avain nämä myös, miksi tää on 2 kuuta, mutta hän on mun. Toi ihan uusi ääni. Ei tullut tässä pelissä vielä myytyä. En oo varmaan tässä YouTube-sarjassa myynyt vielä avaimia. Ei, mä monta on taas ostamassa avaimia. No, ostetaan toinen K-avain sitten. Vähän loppu rahat, tää loppuu, mutta siis. Ei meillä oikein voida tiputtaa kannalta itse, mitä mä olisin pakko myydä, joten joo. Aika vähän tulee verrattuna niitten niinku valmistukseen. Ai, tuonne pitää mennä kuin tonne. Jee, sit ostetaan parit redpotut vielä. Väärä kauppa. Tähän mun piti mennä. Siellä sitä taas ollaan tämän kolikkopinon päällä. Hellaisel tuossa, mulla on jolla ei kuuntelta. Toi näyttää vähän kolikkopinolta tuo, missä tuo tyyppi niinku on. Silleen niinku, mulla ainakin tulee mieleen. Kyllä mä nyt niinku tarkemmin kattonut, niin tajun, että ihan helposti, että se on pöytä. Kyllä sen tietenkin tiesin. Kattokaa nyt, vähän niinku tässä olisi kolikoita päällekkäin. Nyt ei enää varaa ostaa redpotioneita. Ois vielä mahtunut yksi, mutta ei oo varaa. Ehkä mä saan vähän huijattua tätä. This is not Ekno Golds. Estä sinä. Aina samaa valita. Ei voi vähänkään antaa alennusta, siis. Jos mä ostan sitä ihan hirveen monta tuotetta, noita sen myrkkyjuomia, niin luulisin, että vähän nyt antais alennusta mulle. Kokeillaan sitä yhtä dunkkuu nytte. Ottakas miten nopea aloitus oli, mutta se ei annos jäi semmoseks. Mä nyt en oo ruoan perässä. Mulla on helat lähes täynnä. Joten otetaan ne ihan täyteen. Mä en tiedä varaa enää redpotioneihinkaan, kun mä oon kaupattu, niin mä tuun pelastaa ne. Niin mulle vielä kehataan noin kalliilla myyllä jotain. Mä oon vaan tullut auttamaan. Vähän vois antaa alennusta. Eka ne antaa mulle niinku jonkun sormuksen, mikä on yhtä kuin häviö tässä pelissä. Ja pitiks mun mennä tänne vai pitiks mun mennä tänne? Ei. Ei tarvii enää vastata. Olen nyt aika tietoinen. Kohta olisi se 800kin. Jopa se on melkein kuin jossain peleissä, kun saa tietyn verran aina rahaa, niin siitä tulee automaattisesti elämä. Tässä reelliset kontinuit puuttuis vielä. Sitten ei kyllä varmaan salasanaakaan. No, ne on kontinuettia, eli mitä elämät voisi olla rajalliset. Kontinuettia pitäisi olla loputtomat, koska. Niin, mulla on uusi avain. Anteeksi, olisi kiva, jos mä pääsisin. Noniin, miksi mä pääsen ikinä näistä tikkaista? En mä tajunnut näin myöskin. Mä katsoin, että tästä kohtaa voi jo mennä oikealle. Mulla no on ihan eri väriset, no palikatkin näyttää vähän erilaiselta, niin. Viusetkeillä. Mikä on tämä? Okei, ei sillä väliä. Mä vähän pelottaa tuo ylhäällä oleva. Ei pelotakaan, mä pääse sen luo. No, pysy vaan siellä. Omalla puolellasi. Wow, tähän ampuu mua. Mä oon vaan
kyläelämässä, niin heti käydään ampumaan tosiaan, niin kävin käsiksi kyllä siihen ekaan, mutta... Nyt otin opikseni, katsotaan sitä tätä kertaa. Nyt kun mä ampun pylvään läpi tai mikä ikinä menee onkaan. Aika pieni dunkku. Kauttakaa tämän kokoa. Tää oli taas tämmönen turhuus. Tää on niin grindaamista varten. Ei tarvi ampua. Ei se ampunutkaan. Ei tää paha oo. No, mummelitkin tuolla alarehillä on parempia. Siinä sullekin vielä. Ihan turha paikka oli. Ei vitsi, kun mä tähän täältä pois, niin se yksikin tyyppi seisoo siinä niinku ihan oven takana niinku. Kattokas tätä. Kuolla. Sain iskua. No niin, yks dunkku tehty. Ei se olekaan niin paha. Ja video on kuvattu 21 minuuttia. Tämmönen kaitaista. Äsken video on niinku pamahti vaan ylipitkäksi. Tää sit on tämmönen... Etene. Mulla on ihan liian vähän potioneja. Mä en... Mun on pakko mennä ostaa, kato lisää. Mä luulen, että... Niin mä en ymmärrä, miksi täällä on paljon vihollisia, mitkä tekuttaa ruuta. En täällä voi ostaa redpottuja. Apua! Vähän kallista rupee olemaan. Tuo elämä tosi vähissä. Kun ei oikein varaa. No niin, kato rahapulaa, niin... Tässä turvassa tuon tapa esimerkiksi siltä vähän ruokaa ja noin. Sain muhun isku. Tää tiputtaa kyllä ihan hirveempi. Tää kuolee seuraavilla iskuilla, jos mä saan tuplausuma. No enpä saanu. No nyt se kuolee. Boom. Seuraavalla iskulla, jos saan tuplausuma. Siis seuraavilla iskuilla. Ja jos tulee tuplaa, niin sitten seuraavat on sitten niinku seuraavat, joo. Mitä? Mitä äsken tapahtuu? Eihän se ees osunut, ei varmaan osunut. Tää on hitboxit kyllä niin. Se olisi muuta valitu itemi jotenkin pois tosta. Ei mun tarvis vaikka nyt käyttää sitä. Onko te nimittäin painu vahingossa alaspäin peetä? Kyllä meen alaspäin, missä musta kun tikkaas. Yleensä alaspäin tulessa ei oo tarvinnut lyödä. Nyt regenaa, jee. Musta tuntuu, että tää jakso saattaa sittenkin olla tässä. Vaikka mä äsken ajattelin, että mennään vielä toiseen tunkkuun, mutta kun tässä tulee 23 minuuttia, tässä ei kumminkaan mitään leikeltävää käy, niin tää varmaan venyy 25 minuuttikseen. Nuttiseksi siinä kohtaa, kun mä otan tältä kaikkea. Vitsi, mulla on nyt valittuna tuo pullo tuolla. Se tietää sitä, että mä adun kanssa niinku... Miten sä sanotaan? Jos se on valittuna, niin... Koodi pitenee. Toisaalta se on vähän lyhenee, kun mä en taas kanssa nyt tätä täyteen redpotioneja. Tietenkin vois tapattaa itse, mutta sillä on myös kyllä eliksiiritkin, että mä en oo tuulata niitä, niin... Me käytä sitä, ettei me itse murha ja otamme rahaa ja... Tälleen. Meillä on ton verran nytte. Ihan tuo riitä. Tai mulla on rahaa enempää.
Nyt mä luulen, että tää video oli vähän tämmönen lyhkäisempi pahos. No, käytetään vähän viimeiset minuutit, kun en mä saa tehdä oikein pituisia videoita. Voitaisikö nähdä samaa minä vaan. No mene siihen. You need the peace of me. I will meditate with you. Totta, mä vaadin niin peace. Minkä pituinen toi koodi on? Mulla ei ole läheskään täynnä. Mulla olisi täynnä kaikki tavarat. Siis voi että. No, kiitos kun katsoitte. Tottuun biisiin loppuun. Jatketaan sitten... Oota. 13 osassa. Osassa 13 jatkuu, paitsi jos tää oli nyt ei oo... Paitsi jos tää ei oo nyt 12. Tietenkin saattaa olla 12a, kun mä hoksaan Getse Pentat, niin linkin taisti mun lyömisvoima, mutta joo. Kiitos kun katsoitte. Ja moikkaa.